Tänään me kysellään täällä Helsingin keskustassa nuorisolta, tunnistaako ne tosi tunnettuja kansainvälisiä tubettajia. Aiemmassa jaksossa me kysyttiin, tunnistavatko he suomalaisia tubettajia, siitä löydät linkin tuolta. Ja ennen kuin katsot videon loppuun, niin voit itse testata oman tietoutuisi tuosta alapuolelta. Se on se, joka oli siinä itsemurhakohussa. En tiedä hänen nimensä. Ei mitään hajua. Logan Paul tai sitten joku niistä Pauleista. En tiedä kuka. Joku Loganista. Onko se Paul Logan? Jake Paul. Jotain semmoista. Jake Paul. Toi on toi Logan Paul. Ah, it's Logan Paul. No siinä on Logan Paul. Logan Paul. Logan Paul. Ah, Casey Neistat. Joku Kei, siinä on 2-3 kirjainta kai, joku niistä. Keissi. Joku, joo mä osaan, tää on joku Kei, joku, en tiedä, Keissi, tai joku tämmönen. En tiedä. Ei mitään hajua. En tiedä. He is the brother of Deji, I think he is KSI, yeah. KSI. Kiss. KSI. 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 Vitsi toi nyt... Mä tiedän tuon, mut mä en tiedä ton nimeä vaan... I seen him, but I don't know his name. Onks tää se, joka oli siis siellä lentokentällä Suomessa? Toi on toi tyyppi... Onks toi se tyyppi, kuka tekee niitä animaatiovideoita? Niitä helvetin siistejä Instagramissa. Toi näyttää tosi samalta, mut mä en oo ihan varma. En tiedä, en osaa sanoa nimeä, ei. Ei näytä tutulta. No idea. Ei mitään hajua. Nika Hika. Ryan Hika. Nika Hika. I think he's a guy, but she, I think she has a makeup company. I don't know. I saw a video for her, but I don't know her name. Jeffree Star. Ah, tämä tiedän. Tämä on toi Joodelissa paljon puhuttu. Mitä tekee? Meikkaa. Tämä on se meikkityyppi. Joo, mikä se nimi? Mikä se nimi? Joku Jeff. Joku nimi on. Jeffree Star. Jeffree Star. This Jeffree Star. Jeffree Star. Joku hintti. En tiedä. En tiedä. Rice gum. Ei taaskaan sanoo mitään. No idea. Rice gum. Ei näytä tutulta. En taaskaan tiedä, anteeksi. Ei oo tuttu. En tiedä. En tiedä. Toi ärsyttävä äijä, joka tekee prankkei. Mä en tiedä ton nimeä. Mä en tiedä. Ei. Ei mitään kärryä. Ei sekään. Ei mitään hajua. Ei mitään kärryä. En tiedä. Mikä hänen nimiä se olikaan? Joku H3. Ei sano mitään. Ei oo tuttu. Tää on se hehe. En. En tiedä. H3. Tuo se homo. Mä en tiedä nimeä. Mistä se tekee? Tekee YouTube-videoita. En tunnista tätäkään. No. En taida tunnistaa, en. Ei ihan joo. Ei. En tiedä. Joku backyard. Jotain, mä en varma. En tiedä. Mä en tiedä. En oo koskaan nähnyt. Ei. Nyt ei mene hyvin. Juu, en tiedä. Ei. Hän tekee pelivideoita. Mutta ei mitään hajuakaan. Kaksi näyttöä. Varma. Ei vieläkään. Oidops. Ei. En tiedä. Ei mitään. En mä totakaan tiedä. Mä en tiedä. Oidops. En tiedä. En tiedä. Ei mitään hajua. Siis pitäisikö näitä oikeesti tietää? Ei.
hei, ketä nää on? Kyllä mä YouTubea katon, kyllä mä lupaan, mut. Joo, ei kyllä. En tiedä. Max Mofo. Ei mitään hajua. Ba-a. Kuka? Onko se sallittu tekevi? Ei. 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 Nää ei mennyt ihan nappiin. En tiedä totakaan. En tiedä. En tiedä. Yeah. I seen him on YouTube and I was watching a video of him that he was doing some kind of experiment with his wife, but I don't know his name. Ei. Ei. Ei mitään hajua. En tiedä. Ei mitään hajua. Kiitos paljon. Mahtavaa.